Rest process. Kali kuollu. Tuu, auttaa. Tulos. Onko se knokki? Sä voit hyppää siitä ulos. Broidi ei niinku osaa vaihtaa niinku... Siellä taisi katketa internet, kun se liikkuu vaan paikoilleen. Se ollaan... No niin, 3 vastaan 3. Alright. Ylhäällä. No niin. Me vaan klutsaa sit kun sä kuolet. Juu. Varmaan ammuttu. Hibana. Tää avata. Pysy siellä, pysy. Kato tonne. Onks ne molemmat täällä? Tuli drone. Nahan drone just on niinku räjätti ittensä. Joo, se on yhden ability. 15 sekkaa. Oi,